No niin, lähtee tulee! Hei! Mikä tää nyt oikein on? Häh? Pitäisikö mä ite näytä? Pelicans faster than ever. No niin, ja Tyrvälevä lähtee tulee! No niin, pap! Tule! Ei tää liikku nyt mihinkään! Tää mun tääkin itse tehdä! Pelicans rougher than ever. No niin, eikä vaan lähtee tulee! Ei seuraavalla kerralla 200 puukki tai taas mennään veskuun ympäri! Anna tulla! Pelicans faster than ever. Paljon mennään vielä. Pannaanko 80? Nää saman tien 100. Ja niitä 3 sarjaa. Ja sit punneretaan. Lahti, kiekkokaupunki. Ota vielä vähän alempaa. Värni akupunktio Seikola Suikkasen mankeliin! Lahti, kiekkokaupunki.